Kiitos kaikille, jotka on käynyt katsoa mun YouTube Comebackin. Se löytyy täältä, se tuli noin kuukausi sitten. Ja kiitos kaikille, jotka on mennyt Hellgootsiin tilaan näitä hienoja paitoja. Nyt meillä on vieras täällä, kuten näkyy. Mä oon pukenut sen meidän bändin merkkuun tosi törkeästi. Jaakko Parkkali, tervetuloa isolla pyssyllä. Kiitos, tää paita tekee musta lihaksikkaa. Se on se, ja myös 8 kertaa viikossa kuntosalilla käyminen. Niin mutta kiitos joo. Oikeesti tulee valmis olo tässä painossa. Jaakko, monta kuntosalia oot ottanut viimeisen viikon sisään? No mä sanon varmaan oisko ehkä joku 5. Okei, monta solariumia? 4. Okei. Et mä oon yhden perässä, koska niinku kyllähän jokaisen ammattiesiintyjän sun pitää aina, jos sä käyt salilla, sä käyt solmussa. Just näin. Tänään meidän homman nimi oli alun perin se, että me oltais puhuttu meidän kaverisuhde siitä päivästä, kun me tavattiin tähän päivään. Jos tämmönen video kiinnostaa, kommentoi tohon alle, koska semmoista voitais viritellä. Sen sijaan mä kävellessä tänne Jaakon hyllyllä keksin sitten paremman idean, joka otsikossakin on, eli NHL-joukkueita ja liigajoukkueita, kaikkia joukkueita, eiks niin? Tää on hyvä, koska kyllä me seurataan Lindenkaan kuitenkin lätkää siis koko ajan päivittäin. Sähän katot siis pelkästään hokia. Aika lailla. Koko ajan lätkää, kuuntelet ja katot. Nyt lähdetään liikkeelle, lähdetään NR-joukkueista liikkeelle. Ja mä sanon vielä tällaisen disclaimerin, että me ei välttämättä tiedetä. Ne on meidän mielipiteitä, niin jos tää vituttaa sua, niin hyvä sitten. Kirjoita sinne kommentti. Jos sä oot samaa mieltä, niin vielä parempi. Kirjoita siitäkin kommentti. Jos meillä on fakta väärin, hyvä. Kirjoita siitäkin kommentti, niin korjaillaan sitten. Koitetaan ehtiä kaikki jengit tässä. Tavoite on mennä NRit ja liigat. Joo. Mennään aika nopeasti. Tulee mitä tulee. Just näin. Jake MP Carolina Hurricanes. No kyllä Carolina, mä sanotaan näin, että se on mulle semmonen tosi hyvä aloitetaan tästä, se on mulle keskitason jengi, tosi harmaa, en vihaa, mut en super paljon rakastakaan. Siellä ei ole yhtä isoa supertähteä, vaan siellä on 4 semmoista niinku tähteä. Ja se on mun mielestä tosi semmonen keskijuttu. Carolinasta puuttuu tähdet ja mä olin ennen Carolinasta sitä mieltä, semmonen runkosarjan joukkuehan ne on, niin että ne pärjää aina hyvin sit kevättä kohdi mennessä, mutta ei ole nyt valitettavasti Stanley Cup-finaaliin päässyt ja mäkin on alkanut kausivedoissa kääntyä toisaalle. Niin mä sanon itse asiassa, että Carolina on tosi epäkiinnostava jengi. Ei niinku oikeastaan ihan sama. Carolina eli jatkoa vai ei jatkoa. Ei anneta arvosanoja, sanotaan vaan jatkoa vai ei jatkoa. Mä sanon ei jatkoa. Mä sanon kanssa ei jatkoa. Columbus Blue Jackets, mun entinen suosikkijoukkue. Mä voin aloittaa. Anna mennä. Mähän fanitin Columbusta Keklun takia, mä seurasin Kekäläisen Jarmoa. Se oli aluksi assistant GM-nä St. Louisissa ja nousi siellä GM-ksi ja sieltä sit siirtyi Columbukseen. Ja, se oli kyllä mieletön hetki siinä, kun mä olin tykännyt Kekäläisestä ja mä olin kova Patrick Laine-fani ja sit Patrick Lainekin tuli Columbukseen ja oli kyllä niinku asetelmia vaikka minkälaista ja oli tullut vähän ykköskierroksen varausta Johnstonia sinne ja muuta, niin kaikki lässähti, meni fiilis, Columbus ei jatkoa. Ei missään nimessä jatkoa. Ei ole ikinä sytyttänyt siis. Niin pieni kaupunki. Ensinnäkin puhutaan amerikkalaisesta kaupungista, missä ei ole yhtään mitään. Elikkä menee ihan niinku Jenkkien Winnipeg niin kuin kaupungin puolesta. Ei mihinkään. Seuraavana käsittelyvuorossa minun mielestäni tällä hetkellä NHL:n aliarvostetuimpi porukka. Boston Bruins. New Jersey Devils. Aha. Okei. Mun mielestä New Jersey on erittäin aliarvostettu jengi. Ja no nyt oli tää Jack Hughesin loukkaantumisasia. Sä näit sen, se sai jonkun veitsin siis oli dinnerillä ja loukkaantui ja on pitkään pois. Tässä legendaarisessa chicagolaisessa pihviravintolassa. Kyllä, ja siitä noin 9 päivää sen jälkeen salakuva Tate McRaen kanssa dinnerillä. Koko organisaation pisteet tuplautui mun silmissä. Jack Hughes on loistava kurkiaudan ykköskurki. Ja New Jersey Devils saa kohta sen 3. Hughesin ja niistä tulee hetken päästä dynastia. Tää on hot take. Toi on aika kova. Mä laitan Devilsin jatkoon. Se on ihan viimeisiä joukkoja, mitkä mulla menee jatkoon. Et siinä on joku pieni kipinä, mutta se on niinku Carolinasta pikkasen mulla appi eteenpäin, et ei kuitenkaan. Okei, käydään New Yorkin porukat nipussa. Islanders, Rangers, mitä sä oot mieltä? Islanders ei jatkoa, se on niin laimea, se on tavallaan se on kuin farmijoukkue Rangersille. Ja New York Rangers ehdottomasti jatkoa, originaalisiksi joukkue, legendaarinen. Jos sä pelaat MSG-jääkiekkoa, missä sulla on aikaisempana ilta siellä on ollut norsuja ja sirkus tai Beyoncé esiintymässä, niin mun mielestä sä oot pelannut jääkiekkoilijan pelin läpi. Oon täysin samaa mieltä ja kun Jokerit pelaa Suomen, en tiedä onko se liigaa, mutta ykkössarjatasolla Veikkausareenalla kotiottelunsa, niin silloin Jokerit on New York Rangers. No on, mut vielä Mut pelaajabudjetti pitää olla vielä isompi. Pelaajabudjetti pitää olla vielä Totta kai se on isompi. Sehän on itsestäänselvyys, kun Jokerit tulee ykkössarjatasolle, niin nehän, totta helvetit, sehän on ihan no-brainer. Joo. Eikä ole edes mikään salainen saarnin tieto tämä, vaan siis ihan fanina oletan näin olevan. On, ja sit pitää ostaa niinku pelaajia. Joo. Elikkä mun mielestä niinku koko junioriputki, niin annetaan se olla.
Ja ihan suoraan niinku Del1:stä. Et jos sulla on NR-pelejä 10 vuoden takaa edes 5 kappaletta, niin sä oot tervetullut Helsinkiin ja Töölöstä kämppä ja auto. Mut se, et junnut ajaa Ei jostain... mitään paskaa, vaan saksalainen. Ei ja se, että omat junnut tulee Riihimäellä vittu, niin ei. Okei, tää oli Jaakon tapa rakentaa hyvä joukkue. Katsotaan mihin sillä siis Jaakon Parkkalit HC ottaa. Joo. Mut samaa mieltä, Islanders ei jatkoon, Rangers jatkoon. Philadelphia Flyers, siis me ei puhuta mitään, se on ihan perseestä. Mut mitäs Boston Bruins? No ei jatkoa. Boston on aina ollut mulle itselle se vihollisjoukkue. Mä en tykkää. Mut Bostonilla saat tehnyt fyrkkaa. Teemu Liilalta. Gold Cash. Joo, totta. Mä voitin Teemut viime vuonna tonnin. Sijoituskästin toinen juontaja. Testo Teemu Liila. Kyllä. Mikä teidän vetsi? Meillä oli tonnin veto, että kumpi menee pidemmälle, Toronto vai Boston. Ja Toronto, no meni playoffeihin ja Boston ei mennyt ollenkaan, niin mä voitin siitä tonnin. Easy. Mä sanon ei jatkoa, mitä sä sanot? Meneekö? Mä en itse asiassa tiedä, mitä sä aiot vastaa tähän, mutta mitä sä vastaat tähän? No vitsi, tää Boston on mulle vaikea, kun mehän silloin aikanaan, jos oot kattonut Sipsiliigaa, niin Boston oli meidän jyp. Sehän oli niinku pahimmasta päädystä. Ja sit aika muuttuu ja ihmiset muuttuu ja pelaajat ja coachit ja kaikki muuttuu. Mä oon alkanut pikkuhiljaa syttyä Bostoniin, mutta jos sieltä otetaan se David Pastrnak pois, mua ei kiinnosta yhtään. Se on aivan siis niinku se on se paikka, mihin aurinko ei paista, eli persereikä. Okei. Niin David Pastalla mä sanon, että jatko. Okei, mä ostan kyllä ton. Mä sanoin jo valmiiksi ihan siis tuplanyrkitin ilmas ihan hemmetin isosti, että isosti jatkoa, mutta mitä sä sanot Buffalo Sabres? Ennen ei kiinnostanut yhtään, mutta yhtäkkiä nykyään on alkanut kiinnostaa. Mä sanoin, että se menee jatkoon ainoastaan yhdestä syystä. Sillä on NHL:n top 3 hienoin toi kotipeliasu. Kypärät, siis hanskat, ei vaan sininen. Se sinikeltainen. Se on vähän semmonen hohtavan, tiedätkö, sininen. Okei. Niin se on niin kuin ylivoimaisesti, en mä tiedä, olisiko jopa hienoin, Sanjosen kanssa hienoimmat peliasut, kotipeliasut, koska siinä on kaikki kypärät, hanskat. Se on tosi värikäs. Eli ei ole Chicago, että sulla on niinku punainen paita, mutta sit sulla on mustat housut. Niin menee jatkoon. Outo haku toi asu, siis peliasu, koska mulle taas se on niinku, no sä tiedät mut ja mut kuluttajana, niin muahan aina kiehtoo semmoista kontroversiaalit pelaajat, semmoista, jotka herättää niinku mielenkiintoa ja muuta. Ja mä olin itse siinä jengistä, mä olin silleen, että Rasmus Dahlin full joke. Ja nyt mä alan olemaan sitä mieltä, että Rasmus Dahlin on niinku NR-pakkien tulevaisuus siinä Makarin jälkessä, heti sen jälkeen. Niin musta on tullut Rasmus Dahlin fani ja mä oon alkanut fiilistelemään. Jotenkin se on myös persoonana erittäin kiinnostava, koska se on tää on mun fiilis. Se on poikkeuksellisen juntti tommoseksi cooliksi franchise-tason ruotsalaiseksi NHL-pelaajaksi. Niin se on jotenkin se äijä, joka tulee lippistä takaraivolta tälleen mestoille ja pistää kiekkoa rumpuun, niin mä oon alkanut syttyä. Joo. Mä saan tosta täysin kiinni. Ja onhan siis ihan todella pehmeä. Ja jotenkin mä oon aina vähän semmonen, että kun haukutaan Buffalo ja haukutaan Dahlinia, niin mä oon vähän silleen, mulla tulee aina se vastareaktio, että musta on vaan siistiä, että sä oot ihan älytön supertähti, ihan paskas joukkue. Ja sit jengi on silleen, että toi ei pärjää. Niin, mutta se tienaa 10 miljoonaa, niin jengi voi pitää turpansa kiinni. Florida Panthers ja meidän mielipide kyseisestä joukkueesta, tuplamestarista, suomalaiskapteeni, Matthew Tkachuk, NHL-pelin kannessa, siis Four Nations turnaus, kaikki, ei kiinnosta vittuukaan. Niin, joo. Sä oot taas puolestaan Florida-fani. Mä en oo ikinä ollut Florida-fani. Se on jännä. Sä et vaan uskaltanut sanoa sitä noin härskisti. Ei kun mä en tiennyt, että sä oot tota mieltä. Mä oon täysin tota mieltä. Mä en tiennyt, että sä oot noin vahvasti tota mieltä. Joo. Ja se on upea jengi. Sehän on NR:n paras jengi. Vittu, jos ne saa kapteenin takaisin kaikkeen, ne varmaan taas voittaa mestaruuden. Ei kiinnosta. Mä haluun nähdä, mä haluun nähdä sen, että nimenomaan toi Buffalo Sabres sillä pullaposki Dahlinilla tulee ja tekee jotain odottamatonta. Yksi siisteimpiä ottelusarja koko 2010-luvulla. Ei siksi, että mä olin silloin Columbus Blue Jackets fani, vaan se, että mestaruussuosikki Tampan kotiedulla ja Columbus hakee 0-4 siitä sarjasta. Se oli niinku, toi on syy, mitä mä etin lätkäpelaajana. Ja tässä ei oo sitä, ne on liian hyviä, mua ei kiinnosta, ei jatkoon. Sori suomalaiset.
Mikä sun mielestä? No mä oon ihan samaa mieltä. Florida ei ikinä mua kiinnostanut. Mulla käy se vastakkain reaktio. Jos Suomi voittaa Euroviisut, Joo. niin mun tekee mieli sulkea telkkari ja mä otan puhelimen kiinni, mä lähden lenkille. Jos Speedi on Suomessa Tokkalla ja kaikki hypettää sitä, niin mulla tulee vastakkain asettelu. Semmoinen, että sä et ainakaan mene. Mä en ainakaan, mulla tulee se vastakkain. Se on joku semmonen, että vaikka mä oon tavallaan niinku, tiedätkö, mä oon värjännyt tukan blondiksi, kun kaikki tekee niin. Mut silti mulla on joku punk-henkisyys. Että jotenkin mua niinku vituttaa ihan suunnattoman paljon, kun kaikki on niin sitä. Jep. Ja se on joku vastakkain juttu. Tää on just se ja Florida on se, että ei vaan ja ei millään tavalla kyllä sytytä. Se on ihan fakta. Se on ihan fakta. Mulla on Dallas. Voidaan siihen mennä myöhemmin. Mennään, joo, mutta siis Floridassa on myös siis kaksi asiaa. Ensinnäkin Floridasta on tullut vähän semmonen kärpät-dynastia, että tuntuu, että kaikki on vaan kärppien puolella. Niin Kärpät on hyvä vertaus. Joo. Sama, että mun aikanaan vahva kärppävihani perustui tähän samaan asiaan. Ja sitten tuo vastakkainasettelu, niin toi on outoa, koska niin laumailee kuin sä ootkin, niin sä oot aina ollut tolla. Mä muistan siis 15 vuotta sitten, kun me on katsottu MM-kisoja, niin kuin kaikki teinit kattoo ja edelleen kattoo. Ja sit siellä on, tiedätkö, silloin ei ollut sotia ja muita, niin Jake oli usein Venäjän tai Kanadan tai Jenkien tai jonkun ihan toisen puolella kuin sen Suomen puolella, jonka puolella kaikki oli. Ja kukaan ei hiffannut sitä. Tiedätkö, kukaan ei niinku tajunnut sitä. HJK menee Champions League-kaarista pelaa Schalkeen vastaan ne isot pelit. Mä muistan silloinkin äijä oli silleen, niinku, se pisti jopa Schalkeen puolella, koska kaikki oli klubin puolella. Tiedätkö, sä haet sen sun oman paikan Totta sieltä. kai, siis silloin kun mä asuin Lahdessa, niin kun tuli Jokerifani. Nyt kun mä asun Helsingissä, niin ei Suomi-lätkä. Nyt mä haluan käydä Amerikassa lätkäpeleissä. Siis mullahan on joku, varmasti se vie myös eteenpäin, mutta mulla on joku tarve niin kuin jotenkin. Mä haluan aina, mä haluan vittu tärkeillä. Mä haluan vittu, se on syy. Mä oon vittu tärkeilijä. Mä oon Töölön isoin tärkeilijä. Mut Florida menee mulle samaan. Mut Florida, mä menen kattoo maaliskuussa Floridan pelin. Ja silloin mä tuun tekee silmätestin. Eli mä tuun tekee pissetestin, Bud-Light-testin. Mä vedän Siis Hoffalle ja Tourulle ja kaikille silmätestiä tekeville, niin ihan valtavan suuri hatunnosto. Mä oon iso fani. Mä luen teidän jutut kaikki. Joo, kyllä. Mut Florida on mulle, että mä en ikinä menisi kattoo Floridan peliä, mut nyt mä menen, kun mä pääsen ilmaiseksi. Niin, just näin. Ja lennotkin. Lennot on myös ilmaiseksi, mut ne on turistiluokasta. Vittu, onneksi se voi omalla rahalla apua. Joo. Eli Florida ei mennyt kummalkaan jatkoon. Ei missään nimessä, on ihan pohja. Jos sä oot nyt alaikäinen tai siinä just sanotaan 20 paikkeilla, niin silloin kun sä olit ala-asteella, niin me ei oltu. Ja silloin Detroit Red Wings oli semmonen jengi, mitä enemmän vähemmän 2000-luvun puolivälistä Zetterberg ja muut. Kaikki fanitti. Siis ihan kaikki fanitti. Siellä pelasi sit myöhemmin Filppula ja se oli sit syy suomalaisille, mutta jo ennen sitä kaikki fanitti Detroitia ja siitä asti mulla on ollut semmonen tällainen fiilis Detroitista. Ja maailman vaarallisin kaupunki. Sä et voi kävellä siellä kadulta ja lähteä henkiin. Joo. Pelaajat kuljetetaan siellä ihan Joo. luotipusseissa. Joo. Mut on erittäin huonosti ihan menee. Siis menee. Ja Detroit. luotibussit on aina ihan täys. Luotipussi jo pelaajat. Fanitkin kuljetetaan se on luotipussissa, mut se on ihan totta. Torontohan oli, kyllä se meidän, me ollaan 96 syntyneet, niin sille, Detroit. niin kun me ollaan oltu niinku tosi nuoria. Puhut Torontosta äsken. Mistä sä puhuit? Et sä puhunut Detroitista? Koko ajan, mutta sä vaan sanoit vahingossa Toronto. Sanoisiko Toronto? Joo, Okei, niin. joo. Mut Detroit ehdottomasti ollut meidän nuoruuden just nää supertähdet. Menee mulla jatko. Ja jopa vähän haluaisin, että pelaisit vielä siinä vanhassa halliskin. Okei, Mä fiilistelen niitä maalitorvia vanhaa halliin. Okei, no mulla on taas sellainen, että mua ei kiinnosta niinku yhtään. Ja sitten taas meitsin tän hetkellä ihan top jengi tällä hetkellä. Ykkösenä Les Habitants, Mä eli tiedän. Montreal Canadiens. Me käytiin kattoo siellä peli ja siis nyt mä vähän siteeraan elokuva. Vittu, siis haastattelu 100-vuotiset perinteet. Vittu 3 kerrosta. Keskiviikkoilta joku aivan väsynyt daksi vastas. Ei mitään panoksia missään ja paljon siellä on ihmisiä. 21 500. Se halli on täynnä ja kaikki huutaa ja okei. Montreal teki 7 maalia, se peli päättyi 7-3 ja ihan hirveet karnevaalit. Ja Jaska heitti hatun, mutta se heitti se muikkuverkko. Ja sitten joku toinen otti Jaska hatun ja laittoi sen päähän. Me mietittiin koko 3 erää, että pitäisikö käydä hakkaan toi äijä. Vittu mua vitutti. Mä olisin, että heitä se jäälle, minne se on Joo, menossa. ihan uusi hattu. Hyvä, että jos siis lappu kiinni, niin joku on sille, hattu, lappu, hei. Mut se oli joku köyhä kanadalainen, koska se faija otti sen lippiksen, laittoi sen lapsen päähän. On samaa mieltä. Todella makea. Todella siis makea. Hyvä tunnelma. Pelkkä brändi, kaikki noi on niinku magea juttu, ne on niinku hienoja, mutta ennen kaikkea ne pelaajat siellä tällä hetkellä. Ennen kaikkea ne niinku,
Ylivoimaisesti sytyttäviä YV. Niin, on sytyttävä YV ja on Suzukit ja on Caulfieldit ja siis Patrick Laine, harmi ettei nyt on mahtunut. Nuori Kapanen, erittäin kiinnostava Matthew Schreifer, mikä se on se nuori pakki siellä, niin se on ihan se on taidetta katsoa se peli, niin tällä hetkellä viihdyttävämpiä matseja NRS tänä kaudella. Montreal, jos on pelejä, mitä tahansa pelejä ja jos saa pelaa Montreal, mä valitsen aina sen nykyään ykkösenä. Jopa ohi Toronto. Siis on hyvä. Mä just katsoin, Montreal Toronto oli tosi hyvä peli, katsoin niin muutama vuosi sitten, niin se YV, Hudson, Caulfield, Deminov. Niin kattokaa miten kovaa ne syöttelee. Niin Lane Hudsonhan se on, nyt mä sekoitin tuon Scheiferin jostain toisesta. Okei, joo, Lane Hudson, niin se miten Denimov ja Deminov ja sitten toi Hudson, miten ne pystyy pyörähtää kiekonkaan. Siis ne on niin järkyttävän nopeita, että se on todella viihdyttävää ylivoimaa. Ja sitten ne on kaikki kuitenkin silleen nuoria, niin tykkään isosti. Matthew Scheifer oli Islandersissa. Mä tarkoitin Hudsonia, kun mä puhuin. Joo. Molemmat on tommosia, että se hyvä liikkeisiä nuori jätki. Mutta varsinkin toi Scheifer noussut ihan puskista. Hudsonihan oli jo viime kaudella. Okei. Mun mielestä. Joo. Oli Hudson pelasi viime kaudella ekan kauden. Pari ei niin kiinnostavaa jengiä, että saadaan Itäpurkkiin, niin panas tosta Ottava ja Tampa samaan nippuun, koska mä oletan, että sun vastaus on molempia sama. Onko? Ei oo. Oho, mulla olisi ollut. Ottava ei mene jatkoon. Joo, ei niin. No puhutaan Tampasta. Tampa menee jatkoon. Menee. Miksi? No mä tykkään, kyllä Tampa edelleen Kutserovia pointtia, vähän se dynastia. Sitten mä tykkään kuitenkin, että se on semmonen supertähtijoukkue, mikä on lämpöisessä. Eli Floridan osavaltiossa, missä mä itse tykkään paljon viettää noita lomia, niin mä tykkään, että se on siellä vähän yläpäässä. Eli kyllä lämpimän kaupungin supertähdet, niin ne sytyttää aina. Okei, erittäin mielenkiintoinen, koska mulla taas ei. Mulla tuo Tampa menee ihan samanlaisen nippuun kuin tuossa vasemman puolella oleva Pittsburgh Penguins. Molemmat on niinku eltaantuneita. Tiedätkö, sulla on joskus ollut se Snellmanin kuoreton nakki vähän parempi, tiedätkö, Artesaanin nakkipaketti, ja se on niinku ollut joskus, tiedätkö, kaupan vitriinin parissa sun jääkaapinkin niinku 5/5 tuote, ja sit nyt siitä on mennyt päiväys, niinku 3,5 kuukautta sitten, ja se on avattu, ja ne on vähän ne nakit semmosia nahistuneet, tiedätkö. Ei helvetin, et sä voi vertaa Pittsburghia ja Tampaa, ne on kaksi ihan eri asiaa. Siellä oli sitä paitsi niin supertähdet, jos Malkin ja Crosby on 39, 40, 38, niin Kutserovi on tällä hetkellä olisiko 32. Pointtihan on vasta 30, Jake Kenchel on 30 tai 29, niin ne on parhaimmillaan vielä ihan siinä niinku prime-ikkunassa. Ne on vielä prime-ikkunassa todellakin, ja kaikki tää on samaa mieltä, ne on eri aikakausien tuotteita, mutta jos sä katot sitä niitten peliä, sä katot sitä Vasilevskia ja sä teet silmätestin, niin ei siellä ole mitään jäljellä siitä, mitä silloin oli. Koska se mitä silloin oli 2019, niin kuin näin, niin joo, noi on ne tähdet ja noi on ne kärjet, mutta siellä oli aika monta herra Sergatsevia takalinjoilla, jotka itse asiassa niin kuin, ehkä sit kuitenkin teki sen taian mun mielestä. Ja sit iso fell-offi Tampassa on meidän ruotsalaisjätillä, joka on vaan varjo entisestään mun mielestä. Siis Hedman. Kyllä, Victor Hedman ei ole enää semmonen pakki kuin se on joskus ollut. No, Victor Hedmanilla on käynyt vähän Brent Burnsit. No on joo, ikää tullut tietysti. Ja on muuten siis sanotaan, että NHL-historia viimeiseen 50 vuoteen, niin fyysisimmät silmäpussit on Victor Hedman. Kattokaa vaikka sen profiilikuva, ennen kuin kausi on alkamassa, näyttää sitä, että se on ihan vitun loppu. Se on ihan valmis se jätkä. Se on ihan oikeesti. Onko sillä ollut jotain nuoria lapsia tai jotain, tiedätkö, tullut perheellisää? On varmasti, koska siitä ihan oikeesti näkee, että enää yksinkertaisesti kilpailijan päässä ei enää liiku yhtään mitään. Se on vaan, että se aina se kattoo alkukaudesta 82 matsia. Joo, ei kun ihan oikein. Se on niin kuin, mä uskon, että siellä on taustalla, niin siellä on jotain mistä me ei nyt tulla tässä mainitse. Just näin. Mut Ottava ei kummankaan jatkoa. Sul meni Tampa, sul meni myös Penssi. Kyllä Penssi menee. Mä oon aina ollut Penssin jätki. Mä dikkaan. Mä jotenkin... Hyvät maalitorvet ja sit Malkkinin tää uudestaan syntyminen. Kun mä oon aina ollut Jevgenin Malkkin iso fani. Niin Aromipesämies. Sehän on mahtava ukko. Mikä on Aromipesä? Se vaan näyttää ihan siltä Aake Kallialalta siinä Aromipesän mainoksessa. Mä voin joskus nähdä. Okei, joo. Mut Malkkin on niinku, tykkään tosi paljon, niin se menee sen takia mulla jatko. Okei. Se ei mene sulla. No se ei mene sulla. Ei todellakaan. Mut sit taas Washington Capitals, mun tekis mieli sanoa jatkoa, ja jengissä ei oo muuta vikaa, muuta kuin että tähän maalitykkiin, tähän Ovechkiniin on mennyt viime aikoina ja kausina fiilis, niin se on vähän laskenut. Plus mä toivoin salaa fanina, ei liity edes tää niinku Venäjä-Ukraina tilanne tähän, mutta mä toivoin fanina sitä, että kun se olisi tehnyt sen maalin, niin se olisi vaan niinku lopettanut siihen.
Se olisi ollut tyylikä. Muistatko, kun me puhuttiin tästä? Muista, se oli hauska. Musta se olisi ollut hulluin lopetus, että sä rikot Kretskin maalienkan, pudotat sen maila ja oot silleen, että oli tässä. Kiitti. Lähet vaan vittu. Niin. Se olisi ollut ihan sama, vaikka kausi jäisi kesken. Se olisi ihan vitun magia. Tuo oli hyvä haku. Se olisi ollut magia. Tuo oli hyvä haku. Mut kyllä mä Washingtonin laitan, koska sitten taas vaikka OV:sta on ehkä vähän kaikenlaisia mielipiteitä tällä hetkellä, niin siellä on monia miehiä, joista mä dikkaan ja yhtenä niistä mainitsen Tom Wilsonin. Okei, fyysinen Pääseekö pelote. Tom Wilson Kanadan olympiajoukkueeseen? Ei tuu pääsee, ei tuu pitäkään pääsee. Okei. Ei tuu pääsee. Ei kai nyt Tom Wilson Kanadan olympiajoukkueeseen. Eikö se nyt ole tulijoita? Mm-hmm. Kai sinne nyt jotain neloskentän raatajiikin on. On. Mutta Tom Wilsonilla alkaa näyttää tilastorivit ja kaikki ihan hyviltä viime vuosina, että voi olla aika lähellä. Niin, ehkä, niin menisikö se sitten sinne pelotteeksi? En tiedä, mutta mä sanoin, että ei kyllä mene. Washington Capitals menee mulla jatkoon, että kyllä mä kuitenkin, niin kun mä tykkään noin amerikkalaiset tähdet tuossa logossa ja Capitals, amerikkalainen pääkaupunki, siellä on valkoinen talo, siellä on oikeesti Pentagon. Kyllä jos siellä pelaa jääkiekkojoukkue, niin se menee ehdottomasti mulla jatkoon, koska mä oon oikeesti niin amerikkalainen kuitenkin. Sisimmässäni ja varmaan jotain sukujuuriikin sieltä löytyisi. Oho. Jos lähtisi. Nyt heitettiin jo DNA. Mä tuon ne tikun perseeseen joku päivä, niin ei muuta kuin se on sit näin. Voisiko ehkä sanoa, että sulla Washington Capitals jatkoon, niin kaupunki menee jatkoon. Jengille Kaupunki menee jatkoon. Ja Washingtonhan on niinku kaupunkina yksi Amerikan niinku noista niinku siistimmistä ja rauhallisimmista. Et oikeesti jos haluaisi Amerikkaa niinku muuttaa ja nauttia semmosesta hyvästä city-elämästä, niin varmaan joku New Yorkin vastakohta kuulemma on just Washington. Et sehän on hirveän tämmönen kiva paikka niinku asu. Siisti ja Okei. Joo, mä en tunne ketään washingtolaisia. Okei, joo, no mä oon tässä vähän... Joo, sä oot minglannut, joo. Niin, no kato, mä odotan näitä. Hei, idän viimeinen jengi, sun lempijengi, Toronto Maple Leafs, sano jotain, miksi se on jatkossa? No, William Nylander on tietysti isoin syy, jääkiekon mekka, isoin jääkiekkomarkkina, varmaan kallein jääkiekkobrändi, onko New York Rangers vai Toronto. Niin eihän Toronto Maple Leafsia voi, vihattu, rakastettu, paljon jokereita, paljon IFK, kaikki vihaa tai rakastaa, niin ollaan käyty äijäkaan katsoa siellä monta peliä, niin silloin kun aistettiin sitä tunnelmaa siellä, niin no, sä kävelet kadun, ei niinku lätkä ei ole missään niin iso kuin Torontossa. Et jos on oikeesti rahkeita, niin käykää kattoo joku peli, niin menee jatkoon, tietenkin. Siinähän se aika kiteytetysti tuli kyllä. Ei ole paljon lisättävää. Mut meneekö sulla Toronto niinku jatkoon? Koska mä rehellisesti niin... Meneekö se sulla jatkoon? Menee se jatkoon, mutta ei niinkään tiedä, sä Nylanderin tai Matthewsin tai tommosten äijien kautta, vaan mulla se menee enemmän sen kautta, että mä näin semmosen kuvan, jossa oli arvokkaimmat NHL-franchiseit 15 vuoden takaa ja arvokkaimmat nyt. Ja Toronto ei ottanut yhtään mestaruutta tyyliin yhden ottelusarjan koko 15 vuodesta ja ne oli noussut 8 sieltä sinne ykkössijalle. Ja se syy on just se, mistä kaikki kritisoi niitä. Että siellä on näitä somepoikia ja sometähtiä ja William Nylander ja käytetään näin paljon rahaa näihin 4 pelaajaan ja kaikkea. Niin se on just se asia, mikä Torontosta tekee taas kiinnostavan. Eli tää sama, mikä Floridalta täysin puuttuu, niin Toronto on pelkkää sitä. Ja sitten Toronto pitää kritisoida taas siitä, että Torontossahan on se haaste, että oikeat fanithan on hallin ulkopuolella toppatakeessa katsoa sitä peliä, kun sit siellä on sisällä ne niinku, kenellä on firman kortti, koska ne on niin helvetin kalliit ne liput. Et se on niinku, siitä pitää vähän kritisoida. En ole siitä mieltä, että liput pitäisi maksaa $15 ja niinku kaikkeen iskeä sinne, mutta jotenkin se pitäisi ratkaista niin, että siellä ei olisi ihan semmonen niinku, että se olisi niinku kaikille. Mut sitten taas toisaalta joka matsi on loppuun myyty ja se tunnelmahan oli ihan pimeä siellä, vaikka siellä olisikin pukuäjiä. Sitten taas ei se kyllä ottelutapahtumaan vaikuttanut. Niin, se on totta. Siis Montrealihan on vähän semmoinen duunaritunnelma siellä. Et kun se Denver menee kiekko niinku siniviivan yli, niin jengihan niinku se on vähän nordissa. Siellä ollaan vähän ylpeitä. Me ollaan Maple Leafs. Me katsotaan peli. Tee nyt Matthews maali, niin kyllä mä siitä vasta nousen. Ja toi on tavallaan... Toi ei ole ehkä kuluttajana niin siistiä, mutta mä vähän tykkään. Mua vähän kipinöi salaa tommonen ylimielisyys. Siinä oli Itä paketis, kommentoi mistä asioista me oltiin väärässä. Ja sitten pidemmittä puhetta Länteen Jaakko, MP, Chicago Blackhawks. No ei me jatkoa, ei sytytä mua niinku yhtään. Ja tosi luontaan työtävä, ei missään nimessä. Jopa tänä vuonna vaikka johtaa pistepörssillä. Ei kiinnosta, kun ei kaveri ei pysty haastatteluissa sanoa mitään muuta kuin se, minkä on jossain jääkiekkotehtaassa, mistä se äijä on syntynyt, opetettu, niin ei kiinnosta niinku hevon vittuakaan. Mua ei kiinnosta vittu yhtään. Okei, vielä yksi kysymys. Kummassa on sun mielestä enemmän karismaa?
William Nylanderin vasemman jalan Bauerin luistinsukassa vai Connor Bedardissa? No sä tiedät vastauksen. Just näin. Joo, mennään eteenpäin. Ei jatko Chicago. Sen sijaan taas mennään, nyt puhutaan Suomi-jengeistä ja Suomi-mafioista. Otetaan niistä ensimmäisenä hieman pienentynyt Colorado Avalanche. No mitä sä oot mieltä? Meneekö sul niinku jatkoa? Mä vihaan McKinnonia. Okei. Vihaan Nathan McKinnonia. Mua ei kiinnosta se on taas sama juttu kuin Floridas. Upea jääkiekko, joo helvetin hyvä, jalat käy, kädet käy, kaikki käy, pisteet tulee, ei kiinnosta. Ei kiinnosta. Ja viimeistään edelliset MM-kisat tappoi sen viimeisenkin kiinnostuksen, kun niistä haastatteluista ja asiantuntijalausunnoista kävi ilmi, että se on vielä semmonen jäbä, että se on niinku siellä MM-kisoissakin, niin se on niinku ihan sikanipottaja ja tarkka safkoista ja tiedätkö, mittaa vaalla kaiken mitä syö ja näin. Ja sehän on upeet. Sehän on se syy, miksi se on Nathan fucking McKinnon. Sehän on niinku hyvä. Mutta tää Mäki Kinnunen ei painele mun nappeja. Ja jos ei se painele nappeja ja Rantanenkin lähti menee, niin mulla on ihan sama, vaikka Landeskog olisi vielä tähän perään 3 vuotta pois, vaikka se on nyt takaisin päässytkin, niin ei kiinnosta. Ainoa valopilkahdus koko Coloradossa on se Cale Makar, joka on niinku semmonen, että sitä mä en vaan pysty mitenkään vihaan, vaikka mä vähän ehkä yritän välillä. Joo. Ei missään tapauksessa jatkoa, ei niinku hetkeäkään. Mitä sun mielipide? No mä sanon, että muu menee ihan nipin napin jatkoon. Että Millä perusteella? No mä tykkään, että siellä on vähän semmoista alppimeininkiä ja siellä jengi tarvii lisähappea, että ne pystyy elää siellä. Ja siinä on sellaista pientä, se pumaristo ja tällainen. Eikö tuossa logoskin ole jotain, mitä pilviä siinä on? No toi avalanche tarkoittaa niinku lumivyöryä, niin just näin. Sieltä tulee tavallaan. Joo, niin mulla tulee jotenkin mieleen vähän semmonen niinku amerikkalainen talvi. Se Denver ja se, niin se on ainut syy, miksi se menee. Maalitorvien jälkeen tulee sireenit, niitä ei ole kaikille joukkueille. Niin tässä on ihan hyvä pieni nosto, syy. sireenit. Joo, se on ainut, miksi se menee jatkoon. Et se on semmonen niin kuin, se ylivoima kun tykittää, niin lähtee, niin tiedätkö, että siellä on varmaan tosi vittumaista niin pelata. Tiedätkö, sä tarvit happipullon vittu hotellille, sit sä menet sinne pelaa ja jengi niittaa maaleja ja sireenit soi, niin mun mielestä se olisi kiva paikka pelaa. Niin siksi menee jatkoon. Mä voin aloittaa Dallas Starsista. Nyt se on kiinnostavampi kuin Mikko Rantanen meni sinne, mutta en tiedä. En osaa sanoa muuta kuin, että Rolle Hintz on ihan ylivoimaisen pukeutuja kaikista suomalaisista urheilijoista. Tämmönen nosto. Mut mikä sun MP? Sä vihaat Dallasia? En mä vihaa Dallasia. Kyllä se menee mun niinku jatkoon. Se menee mun jatkoon. Mut mä dikkasin vähän niinku Dallasista silloin, kun Tyler Seguin ja Jamie Benn on isoja tähtiä. Ja nyt kun siitä on tullut niin Suomi jengi, niin se on tietysti luonnollisesti laskenut sitä mun fanitusta. Mehän ollaan Miro ja Roopen kavereita ja äijä menee sinne kattoo nyt pelejä ja laitellaan viestejä ja se on silleen lähellä, just näin. Sama vähän meitsillä. Mutta jos puhutaan ihan tosta brändistä, niin se menee nipin napin jatkoon. Koska kaikki on niin Dallasia Suomessa, niin sit jotenkin vaan niinku mennyt fiilis. Toi on äijälle kyllä vaikea. Se on tosi vaikea, se on jännä miten se menee. Totta kai kun mä näen Miron Espalaadilla, niin silloinhan mä erotan ammatit. Erotat? Mä erotan ammatit. Okei, mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että Miro ei näe mua tubettajana enkä mä sitä jääkiekkoilijana. Okei. Niinku... Saanen epäillä, mutta okei. Niin, Miro ja Jaakko. Okei, joo. Tiedätkö, koska mä en voi ripustaa Miroa. Ja luulet sä, että Miro voi ripustaa mua, koska vittu mä oon niin vitun vahva. Vittu, tuu vittu! Vittu saatana! No niin. Mut siis mä väitän, että sä oot nyt feikki. Sä oot feikki sen takia, että Dallas Stars on oikeesti sun vihalista, mut sä et kehtaa sanoa sitä. Ei Dallas oo. Mä oon aina digannut Dallasista. Se on tiivistunnelmallinen halli, hyvät maalitorvet. Mä oon aina ollut, niinku Dallas on mulle sitä keskipakkaa. Se on mulle keskipakkaa. Mut mä vaan koitan niinku taas perustella sitä, että koska sillä on käynyt Lordit, niin ei musta ainakaan sen fani oo tullut yhtään sen enempää. Minnesota Wild, eli Would You Like a Monster Man? Saanko arvata? Me molemmat digataan ja ihaillaan Kirill Kaprizovia ja sen ulkopuolelle ei kiinnosta pätkääkään. Kyllä, ei mennään eteenpäin. Nashville Predators. Silloin kun Smashville oli niinku pitkällä playoffeissa, Pekkarinen oli finaaleissa ja kaikkea, sytytti ihan hulluna. Siinä oli just sitä alta vastaan ja shoutoutit urheilukestiin Esko Seppäselle, siinä oli tätä alakoiraa, eli underdogia, eli alta vastaan. Niin sitä oli paljon ja silloin se sytytti ja sen jälkeen ei ole kyllä jotenkin kiinnostanut ja varsinkin nyt viime vuonna, kun tapahtui nämä asiat, että siellä on Marchessaultit ja siellä on Stamkosit ja hullu YV ja kaikki ja sit se ei kantanutkaan, niin joo. Ihan kuin olisi mennyt niin kuin ilmapatjasta tulppa irti.
Joo, ei mullekaan jatkoa. Että ainut hieno asia, mitä Nashvillessä on mun mielestä tullut viimeisen 20 vuoden aikana, niin on PK Subban. Ja sen jälkeen mua ei ole kyllä enää kiinnostanut. Et ei valitettavasti ei pääse kyllä jatkoon. St. Louis Blues, mun entinen lempijoukkue. Ei kiinnosta, ei sano mitään. Joo, mun menee jatkoon. Mä oon aina vähän digannut St. Louisista. Mä en oikeesti tiedä miksi. Mä tykkään pelaa NHL-videopelissä St. Louisilla, niin mä sanoin, että jatkoa. Mä oon aina ollut vähän semmonen, siinä on jotain todella semmoista duunariengiä. Taklataan ja ammutaan lämäriä ja sitten roskat perään, niin menee jatkoon. Utah Mammoth. Joo. Utahin mammutit. Ei mene jatkoon. Mun mielestä niinku yksi niinku huonoimmista noista, tai huonoin niinku noista uusista joukkueista. Jos Seattlelle ei ollut brändiä, niin sit Utahille ei ole kyllä sit niinku, ei ole mitään. No puhutaan nämä molemmat tähän samaan. Mä oon samaa mieltä. Ei ole tullut semmoista hahmoa, kenen kautta alkaisi seuraa tai jotenkin löytäisi se jengi. Niin kun molemmat, Seattle sekä Utah, ei jatkoa. Seattlesta yhtenä nostona Nummelan tykki Eeli Tolvanen. Sitä on aina kiva katsella, että Eeli oikeastaan saa katsoa Seattlen maalikoosteet, mutta jos se Eeli pelaisi siellä, niin ei jaksaisi edes katsoa niitä, tiedätkö, Sportsnetin YouTube-videoita aamussa. Anaheim Ducks. Nykyään mulle ehdottomasti jatko. Menee tosi isosti jatkoon nykyään. Ennen oli tosi isosti ei jatkoon ja nykyään on tosi isosti jatkoon. Tiedätkö, mulla on oikeesti ihan sama. Joo. Ja mä oon syttynyt viimeisen niinku 2-3 viikon aikana Anaheimiin sen takia. Viikon? Joo. Oho. Ja tää johtuu siitä, että Teemu Selänteen tytär Veera Selänne on alkanut nyt niinku tekee somea tosi niinku isosti. Mä en tiedä niinku oikeesti, että se on alkanut niinku oikeesti tekee sisältöä, mikä on mun mielestä mahtavaa. Niin se tekee Teemu Selänteen kanssa aina tämmösiä riisvideoita, missä se kimpas kommentoi joukkueita. Musta niitä on hauska katsoa, kun Teemu on joka juttu, he's great, amazing player. Ne vaan niinku heittelee. Niin mä oon alkanut seurata jotenkin taas se lämmin kalifornialainen joukkue, mä vähän tykkään siitä, että pelataan niinku siellä lämpöisessä. Okei, eli jos on palmut, niin Jaskalle menee jatkoon. Joo, koska Florida on ainut poikkeus. Teemu, se on jo hyvin. Calgary Flames, ollaanko samaa mieltä, oksettava? Ei olla näköjään. Mun mielestä on. Mä oon paljon terävämpi näissä. Äijä on silleen tykännyt kaikista jengeistä, mutta jotkut sä oot vaan laittanut ei jatkoa. No Calgary menee jatkoon, mutta ei se niinku oksettavaa mulle. No ei oksettavaa oli liiasti sanottu. Mä sanon että... Epäkiinnostavaa ei jatkoa, on ehkä korjaus. Niin. Ainut hyvä mikä siellä on, niin maalitorvet, vaihtoehtoinen peliasu ja sit se, että siellä on helvetin kylmä. Ei ole montaa jengiä enää jäljellä. Väliin huomio, käy kattoo alhaan Dessusta, sä oot tällaisen hienon röökiäskipaida. Ota siitä. Haluatko näyttää mitä siellä selässä lukee? Joo. Mä luen sen teille amerikan englanniksi. Do not give me a cigarette under any circumstances, no matter what I say. Ja tekee pirun lihaksikkaan näköiseksi. Tekee. Hyvä fitti. Edmonton Oilers. Mä tykkään yllättävän paljon. Mä tykkään itse asiassa ihan helvetisti. Ja ainoa mistä mä en niin paljon syty, niin se syy ei ole se McDavid. Se ei ole enää mulle semmonen niinku sateentekijä jätkä, vaan mä jotenkin tykkään niinku siitä storista. Siitä, että ikuisia häviäjiä. Niillä on 2 parasta pelaajaa. Ne ei vaan vittu voita. Samaan aikaan niillä on ihan liian isot pakit, liian isoilla diileillä, tiedätkö? Ei toimi. Mitä mieltä sä oot? No ei mene mulle jatkoon. Mulle Edmonton Oilers ei... Koska Wayne Gretzky on vaikka sieltä. Mä mieluummin niinku saunosin Karo Koivusen kuin Wayne Gretzkyn kanssa. Sama. Koska Wayne Gretzkyn kanssa haluaa taas saunoa kaikki. Miksi Karokaan mukaan halua? No en mä sitä Ei mä... ehkä meidän lisäksi. Ei, kyllä Karo halutaan saunailta. Edmonton ei mene mulle jatkoon, että se on nimenomaan... Se on... Kun siitä on aina puhuttu, että vittu Gretzkyt ja vittu kurrit, niin ei. Niin me ollaan oltu McDavidin ja itse asiassa kaikkien Canada Fornesses-pelaajan kanssa samaan aikaan baarissa. Ja minkä biisin Roope Hintz laittoi soimaan? Ne laittoi soimaan Läikkyyn ja Sidney Crosby, Connor McDavid, koko nippu, niin kaikki... Brad Marchand oli se 3. Okei, joo. Miltä se tuntui? Ihan siis se on mun koko uran top 3 saavutuksia. Jossain kohtaa Jaska tuli vetää ja siellä soi vähän Läikkyy, koska ne laittoi sieltä padista sen soimaan. Ja sit siellä on semmonen 3 äijän nippu ja ne tälleen jotain juttelee siinä pisset kädessä. Ja molemmat juttelee yhdelle äijälle, se on Sidney Crosby, siinä on Brad Marchand ja tässä istuu Connor McDavid. Ja Crosby on näin pisse kädessä ja mitä väliaika pisset Läikkyy nyökkäilee siihen biisiin. My life is complete. Kiitos. Se oli aika makea oikeesti. Me oltiin semmosessa vippipaarissa, missä oli pelkästään me ja sit näitä joukkueen pelaajia, niin se oli kyllä ainutlaatuista. On, ja kiitos Dallas Starsin Suomi Mafian, että päästiin sinnekin. Losi, ison viidekaupungin joukkue. Jatkoa ehdottomasti. Jos Hollywoodissa pelataan lätkää, niin aina jatkoa.
Mulla on tällä hetkellä Losi ei jatkoa, mutta mä uskon, että se tulee kääntyä tosta jatkoon. Siellä on kiinnostavia haamoja, mutta ne on vähän ne niitten, tiedätkö, varaukset ja muut. Niin ne on vähän semmosia niinku, ne on haastavia. Ja sitten toinen juttu, kun mä oon elokuvamies, mulle se kaupunki ja Hollywood edustaa aika paljon eri bisnestä kuin taas tätä lätkää. Ja no, musta on aika kuvailevaa silleen, että James LeBron pelaa siellä Lakersissa ja LeBron luuli, että Kings tulee Las Vegasista. Okei, no se kertoo aika paljon. Ton takia se ei mene se jatkoa mulla se jengi. Se ei ole Lepukan vika eikä minkään muu vika, mutta se on niin iso kaupunki, että se on niin pieni osa sitä, että oikeasti Crypto.com-areena ei ole niitten kotihalli, vaan ne on vuokralaisia siellä kerran viikossa, kun niillä on kotipeli. Tiedätkö, mitä mä niinku meinaan? Se on Lakersin kotihalli. Niin. Ja toi on se, miksi mulla tällä hetkellä ei jatkoa, mutta toi muuttuu hyvin pienellä asialla. Yksi McDavid sinne, yksi mestaruus sinne, yksi tiedätkö, joku Juuse Saros, joku ison profiilin pelaaja, niin sit taas mua alkaa kiinnostaa. San Jose Sharks on mulla kuin Anaheim Ducks. Isosti jatkoa. Celebrini tällä hetkellä helposti koko liigan kiinnostavin pelaaja itselle seurata. Jatkoa. Top 1 peliasut, nämä vihreät kaikki. Tykkään sika paljon. Ryan Reeves, niin tehnyt tällä kaudella jo 2 maalia ja myllyttänyt, niin menee ehdottomasti jatkoon. Noussut ihan suosikkijoukkueeksi. Oho. Meillä on 3 joukkuetta, joista mulla 2 ei ole kauheasti sanottavaa, mutta käydään nämä kaikki läpi. Vancouver Canucks. Ei jatkoa. Ei munkaan mielestä. Kaupunkina maailman siisteimpiä. Kaupunkeja haluaisin käydä, mutta ei kiinnosta. Ja Elias Pettersson on jotenkin löysä tähti itselle. Kädenlämpöinen. Samaa mieltä. Winnipeg Jets. Ei mene jatkoon. Ei. Onko jotenkin Winnipeg Jets tarpeellinen joukkue NHL:ssä, jos puhutaan sun kulutuksesta? Voisiko Winnipeg Jetsin poistaa NHL:stä? Koska mun puolesta vois. Vois, ja siis se on hullu silleen, että Saifli ennen Blake Wheeler, tää Connor, mikä se etunimi on, Kyle Connor. Miten voi olla noin epäsytyttäviä niinku supertähtiä? Siis ne on pahimpia jääkiekkoilijoita. Ne kaikki on aina pelannut samassa joukkueessa. Niin, mä en tiedä millä Jagällä. Viimeisenä eikä vähäisimpänä, saattaa olla jopa kauden Stanley Cup-mestari. Vegas Golden Knights. Ehdottomasti jatkoa. On ihan mun top 5 joukkueita. Las Vegasissa pelataan jääkiekkoa. Sytyttäviä pelaajia, Mitch Marner. Mikä show, mikä tunnelma, ne desipelit. Siis se, että Vegasi on tullut NHL-joukkue, minkä nimi on Golden Knights, niin toi on ihan vitun kiihottava asia. No tollaselle tiedätkö pirkkarepublikaanille vähintäänkin, mutta... Pirkkarepublikaani? Niin. Tietysti ei siis kaikki tommonen, mikä jahtaa vaan kaikkia tiedätkö, yksinkertaisia kädenliikkeitä, isoja rahamääriä ja kaikkea kultaista. Niin mietit silleen, että sä et haukut toista republikaanista, vaan pirkkarepublikaanista. Niin, että sä et oo edes oikein. Mä en oo edes oikein, niin kuin mikä mä oon. No niin, just näin. Ei, mutta Vegas Golden Knights ehdottomasti jatkoa. Aivan ehdottomasti jatkoa mullakin. Mä uskon, että Vegas, ja tää perustuu ehkä vaan tuohon Marneriin, mutta mä luulen, että Vegas on jopa finaaleissa nyt lännestä. Ja menee pitkälle. Mä luulen, että jopa ihan vaan tää Toronton kirous syvenee sillä, että Marneri lähtee vittuun ja voittaa heti sormuksen. Kiitos, että katsoitte. Videoon ei mahtunut liikat tähän samaan. Palaa kanavalle ja en mä tiedä, osta merkku. Ja muistakaa tilaa kanava. Näin.